niin, hyvää iltaa. Tervetuloa tähän tilaisuuksien viimeiseen kokoukseen, mutta ei vähäisempää. Meillä on ollut mahtavat päivät tässä Herran läsnäolossa, ollaan saatu kokea, varsinkin jos eilen illalla oli valtavan voimakas Herran läsnäolo, ja me uskotaan, että Herra ei meitä hylännyt tänäänkään. Me kiitetään Herran palvelijoista, Aulikista ja Veijosta, että on saatu heidät tänne tänään, ja taputetaan tuossa ihan heille tervetuliaas taputukset. Joo. Mulla on kirjapöydältä muutama tuote. Tässä on Davimaja ja Ruoff Finlandin tekemä yhteis-CD. Se on erinomainen ylistysmusiikki ja sellainen palvontamusiikki, rukousmusiikki, CD, suomalaisin sanoin. Mitä enemmän sitä kuuntelee, niin sitä siunatummiksi sä tulet, kun ostat tämän CDn sieltä. Sitten on näitä kirjoja, mitä on nyt julkaistu, Maldonadon kirjoja, Voiman valtakunta, 25 € pakettihintoina, saa vähän halvemmalla tuolta pöydältä. Ottakaa ihmeessä kunnon ruokaa nyt itsellenne. Te tarvitsette tätä, vaikka sinusta ehkä tuntuu, että mä tiedän nämä asiat, mutta kun sä oot lukenut tämän kirjan, niin nämä kirjat, niin sä tiedät paremmin ja enemmän, että hyvä, että luin tämän kirjan. Mä oon lukenut jonkun kirjan englannin kielellä, vaatimattomalla englannin kielellä, mutta sitten mä luin sen suomeksi vielä uudestaan, niin aina siunatummiksi tulin. Ja mä uskon, että tässä saat sen saman kokemuksen. Voiman valtakunta. Ja toinen kirja on, Yliluonnollinen vapautuminen. Todella hyvä käsikirja siitä, miten Jumala voi auttaa meitä vapauteen kaikista ylimääräisistä taakoista, demoneista ynnä muita. Lue ja tutustu aiheeseen ja syö oikein sanaa, vahvaa sanaa. Mulla on muutama asia sydämellä. Mä laitan nämä kirjat vähäksi aikaa tuohon. 5. Mooseksen kirjassa sanotaan, että mihin paikkaan jalkanne astutte, se on oleva teidän. Mulla on henkilökohtaisia kokemuksia eri monissa alueilta, mutta muutamassa erityisesti. Ja mä toisesta kerron nyt tässä. Mä oon joskus harrastanut vähän golfia ja mä siinä golfikentällä ollessani tai sen jälkeen, niin tuli sellainen ajatus, että meillä on itsellä jokaisella sellainen oma golfkenttä. Meillä on jokaisella sellainen oma golfkenttä. Jumala antaa meille välineet pelata isolla viheriöllä, ja sitä viheriötä riittää joka suuntaan. Siitä todella on jokaiseen suuntaan, ja mahdollisuudet on vaikka minkälaisiin lyönteihin ja mihin vaan niin kuin tavallaan haluat lähteä. Et ne välineet tulee Herralta, ja sitten tietysti se armotus niihin välineiden käyttämiseen tulee myös Herralta, että se ei ole ihmisen työtä, että Jumala antaa sen armotuksen niihin tilanteisiin, miten se pallo lentää milloinkin. Mä olin suhteellisen nuori uskova ja kävin ensimmäisen kerran golfia lyömässä. Se oli amerikkalainen pastori Kaliforniasta, Roger Harvorson, vei minut golfkentälle Kaliforniassa, ja mä niin kuin sisäistin siinäkin myös asiaa sille, että jälkeenpäin hän sanoi, että Pekka, kun löi palloa tuonne eteenpäin, niin se kierti se pallo ja meni tuonne taakse jokeen. Niin mä ajattelin, että joskus meidän uskovien elämä on sellainen, että me yritetään mennä johonkin päin, mutta se ei välttämättä, niin kuin se oma halu, mihin ollaan itse menossa, niin se saattaa viedä ojasta allikkoon siinä kohtaa. Että meidän tulisi kuunnella ja opetella Jumalan sanaa, kuuntelemaan Jumalaa, mitä hän meille kellekin puhuu.
Mutta sitten se golfi viheriöllä, niin siellä on mahdollisuus, sulla on mahdollisuus pelata sitä minigolfia. Napsoutat lyhyen matkan tonne, sitten kävelet sinne ja nappaat tohon. Ja sitten muutaman kerran, kun sä kierrät sitä rataa ympäri, niin sä tarkkaan tiedät, mitä sä teet ja mitä sä oot. Se on aika turvallista tietää, että nyt mä pysyn sillä omalla pienellä alueella tässä. Ei ole isommin ongelmia eikä tarvitse palloa etsiä tuolta pöpeliköstä. Mutta se on tietysti jokaisen oma valinta, mitä sä haluat tehdä. Haluat sä pelata sitä isompaa golfia ja astua sinne uudelle paikalle, että onko se maa on oleva teidän tai ehkä sinun, mihin sä astut. Että sun tarvii uskossa ja lujassa luottamuksessa mennä sinne eteenpäin ja astua sille pienemmältä minigolfialueelta, niin astut sinne isommalle alueelle. Ja meillä on varmaan näinä päivinä Suomessa jokaiselle tarjottu mahdollisuutta astua isommille areenoille, mennä eteenpäin asioissa. Mutta että oletko sinä halukas vai haluatko sä tyytyä siihen minigolfin pelaamiseen ja jättää ne isommat areenat toisille ja sä katselet vaan sivusta, että nyt tässä taas mennään ja voi kun olisi kiva, mutta kun ei. Mutta sitten taas toisaalta se ison golfi, ison kentän pelaajakan, hänkään ei voi tuomita sitä minigolfin pelaajaa, koska hän pelaa kuitenkin sillä samalla viheriöllä, minkä Jumala on meille antanut. Kun se valinta on ihmisen, se ei ole. Se on, Jumala ei sano sulle, että nyt sun täytyy tehdä näin. Sun ei ole mikään pakko tehdä, mutta sä voit itse valita, haluatko sä astua uskossa askeleen eteenpäin. Tulkoon tänä iltana teille voima ja voitelu näiden uusien vanhojen aina tuore voitelu. Mä uskon heillä Aulikin ja Veijolla uusi voitelu päällä. Niin olkoon siunauksena se sana ja voimistakoon ja vahvistakoon se meitä ottamaan uusia askeleita menemään Herrassa eteenpäin. Isä, me kiitämme tästä päivästä, tästä illasta, Herra, sun rakkaudesta ja armosta. Herra, tulkoon sun totuutesi meille tiettäväksi, Herra, sun suunnitelmasi tiettäväksi. Ja luo meihin ja anna meille puhdas henki, Herra, ja sellainen luottavainen sydän astua uusiin asioihin ja mennä eteenpäin niissä jutuissa, mihin sä meitä kutsut. Olko, Herra, sun nimesi siunattu ja ylistetty. Mä siunaan Veijo ja Aulikkia tähän iltaan ja anna sun armosi tulla myös soitteille, muusikoille, Herra, että se voitelu ja voima tulee, saamme ylistää ja riemuita yhdessä sinun valtaistumisesi edessä Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Halleluja. Viimeistä viedään, mutta vielä jaksaa, eikö vaan? Kuinka mulla on ollut kivaa täällä eilisen ja tämän päivän aikana? Mulla ainakin. Mä oon ihan jotenkin se täysin yllättynyt sitä Jumalan hyvyydestä, mitä hän on meille näyttänyt tänne konferenssin aikana. Ihan on ollut ylistää kaikista niin kuin seurakuntarajoista välittämättä ja ihana ylistää kaikista ikärajoistakin välittämättä tai mistään välittämättä, eiks vaan? Ja mä oon edelleen sitä mieltä, että niin kuin mä eilen sanoin, oikeasti Jumalalla on niin hyviä suunnitelmia tälle kaupungille ja tälle kansalle täällä. Mutta sitten Jumala laajensi sitä vielä enemmän. Ja tänään hän sanoi, että kuule, että hei, täytyy siunata niitä kaikkia, mistä ikinä kaupungeista tänne on tullut ihmisiä. Eli kuinka moni täältä oli niin kuin ei Kouvolasta? Yeah. Mistä päin te olette? Voitte huudella sieltä yleisöstä. Lahti. Kuinka monta on Lahdesta? Annetaan Lahdelle aplodit. Lahti, Suomen Chicago. Eikö se ole vähän semmoinen vitsi? Kouvolastakin omat jutunsa, mutta en mennä niihin. Mistä muualta?
Leppävirta. Jee, yeah, annetaan Iisa käsi sinne. Woo! Leppävirta! Onko Varkaus? Yes. Ainakin kaksi. Mikä oli? Jyväskylä? Jyväskylä! Paikka, missä ei ole murretta ollenkaan. Amen. Heinola! Yeah! Annetaan Heinolalle käsi. Do we have... Alex? Nythän tehdään innostuitte. Tulee niin paljon jo paikkoja, että... Riihimäki! Yes, Riihimäki! Tervetuloa Riihimäältä! Yes, ihan mahtavaa! Mikä oli? Perheniemi! Jee! Yeah. Yeah. Onko ketään Helsingistä? Stadi! Stadista. Stadi. Se vähän tuli vaimeet aplodit tuli, mutta me tullaan kans Helsingistä, me ollaan samassa veneessä. Onko ketään Valkeakoskelta? Ei valitettavasti ole. Yes. Niitä tuli jo niin paljon niitä paikkakuntia. Annetaan hei kaikille niille paikkakunnille aplodit, mistä te olette tulossa. Kiitos ja sitten siunaat niitä. Ja itse asiassa nyt täytyy tehdä semmonen juttu, että täytyy tehdä suunnitelmien muutos. Tiedättekö, kun joskus tuota pyhänkin puhuu kesken kaiken, kun sä oot vaikka tehnyt biisilistan. Niin mun täytyy myöntää, että meillä ei ollut yhtäkään biisilistaa tähän konferenssiin, koska me koetaan niin, että ylistys on semmonen yksi iso virta, missä me mennään. Meillä on biisipankki, voisiko sanoa näin, mutta nyt Jumala puhuu mulle, että me lauletaan yksi laulu. Se on kuin Tämän kaupungin Herra. Kuinka moni tuntee sen kappaleen? Niin me tehdään se sillä tavalla, että me ylistetään nyt totta kai, me ylistetään Jumalaa, kaikki valtiasta Jeesusta, Kristusta, Isää. Mutta me tehdään niin, että se kaupunki, mistä sä olet kotoisin, niin sen ylistyksen aikana, niin sä voit siunata sitä kaupunkia. Ja kaiken se, mitä sä tästä konferenssista oot saanut, niin sä voit kuljettaa sen sinne ja tehdä jotain sen kaupungin hyväksi, eikö vaan? Koska mä uskon niin, että Jumala antaa meille täällä, on antanut jo nytte, mutta antaa vielä tän illan aikana asioita, millä me voidaan rakentaa sitä kaupunkia, missä me ollaan. Koska Jumala ei ole tarkoittanut, että vaan muutamat, jotkut puhujat tai jotkut ylistyksen johtajat on niitä, jotka tekee Jumalan työtä, vaan Jumala on tarkoittanut, että me kaikki tehdään sitä työtä. Jokaikinen meistä. Eli sinä ja minä. Voitko sanoa sinä ja minä? Sinä ja minä. Vähän niin kuin se laulu, sinä ja minä. Täytyy tehdä sitä joku tänne niin kuin hengellinen versio sitä laulusta. Jumalan työkalu, jolla me kaikki. Yes. Mä pyydän, että nostaa kaikki ylös yhteisestä kunnioituksesta Jumalaa kohtaan ja toisiamme kohtaan. Ja lauletaan tää laulu. Lauletaan tää laulu niin, että me siunataan sitä kaupunkiin, mistä me tullaan. Ja me voidaan myöskin jopa tehdä niin, että me siunataan muitten kaupunkeja myös, mistä tullaan tähän konferenssiin. Oletteko sitten valmiina? Mä en tiedä, onko meillä sanoja siellä tähän kappaleeseen. On! Yes! Hei, annetaan hei ihan mahtavat. Meillä oli ihan mahtava sanojen näyttäjä. Anteeksi. Janina. Yes, Janina. Kyllä me oltiin eilen ilta. No, te olette villiä. Annetaan aplodit Janinalle. Oltiin eilen ilta teillä kahvilla siellä. Niin ihan mahtava. Mahtava olla tutustua teihin. Kouvola on kyllä niin kuin saanut meihin semmoitteen jäljen sydämme, että me halutaan tulla käymään täällä uudestaankin. Teidän kanssa on ollut ihan mahtava ylistää ja jotenkin Jumala kasaa semmoista verkostoa, semmoista niin kuin todella uskovien verkostoa nyt Suomeen. Me ollaan samalla viivalla ja meillä on sama missio, sama agenda tuoda Jumalan valtakunta maan päälle. Eiks vaan? Tämän kaupungin Herra, näiden ihmisten luoja, koko kansamme suoja, sä oot. Toivo toivottomalle, rauha rauhattomalle, valo pimeyden ylle, sä oot. Voidaanko ottaa meidän kädet ja vaan niin kuin siunata tässä hetkessä sitä kaupunki, mistä sä tuut Jeesuksen nimessä. Kaikki ne kaupungit, Kouvola, Riihimäki, Perheniemi, Helsinki,
Leppävirta, kaikki ne kaupungit, mitä äsken luoteltiin. Jeesuksen nimessä näet, Herra, tämän maan. Sä näet tämän maan, joka huutaa sun puoleen. Kaikki ne ihmiset, jotka ei vielä tunne sua, ne huutaa sun puoleen. On jotain semmoista, mitä he kaipaa sydämeen. Jotain suurempaa. Jotain enemmän, mitä ne kaipaa. Ja sä olet sinä, Jeesus. Sä oot sä, ketä ne kaipaa. Ei mitään eikä ketään muuta. Vaan sinua, Jeesus. Me halutaan itkeä, me halutaan huutaa, me halutaan rukoilla tämän maan puolesta. Tee meistä semmoista, että jokainen meistä, me ollaan rukouksen temppeli tämän maan puolesta, että tämä maa saisi herätä Jeesukseen Kristukselle. Me halutaan rakastaa tämän maa sulle, Jeesus. Vaan sulle, Jeesus. Tämän kaupungin Herra, näiden ihmisten luoja, koko kansamme suoja. Sä oot toivo toivottomalle, rauha rauhattomalle, valo pimeyden ylle. Sä oot Herra, vertaista se ei oo. Herra, vertaista se. Ylistää vielä Herra. Herra, vertaista se ei oo. Herra, vertaista se ei oo. Ei oo. Ylistää vielä, näemme suurempaa. Vielä näemme suurempaa. Hänen armoansa julistakaa. Kansamme suoja, sä oot toivo toivottomalle, rauha rauhattomalle, valo pimeyden ylle. Sä oot Herra, vertaista se ei oo. Herra, vertaista. Nostaa meidän äänet ja meidän kädet hänen puoleen, Herra. Vertaista se ei oo, ei oo. Vielä näemme suurempaa. Vielä näemme suurempaa. Hänen armoansa julistakaa. Tän kaupunkiin. Jokaisen kaupunkiin, mistä me ollaan kotoisin, Jeesus. Vielä näemme suurempaa. Hänen armoansa julistakaa. Suurempaa hänen armoansa julistakaa.
kaupunki, mistä tuut. Vielä näemme suurempaa. Ota nää suurempaa siinä kaupungissa. Siihen kaupunkiin, mistä sä tuut. Vielä näemme suurempaa. Hänen armoansa julistakaa. Tässä maassa, Jeesus, suurempaa kuin mihin me ollaan totuttu tähän mennessä. Tautaan nää suurempia asioita, suurempia tekoja. Me tiedetään, sä oot tehnyt, Jumala, sä oot tehnyt suuria tekoja. Sä oot halkassut jopa meren, että sun kansa pääsee sinne luvattuun maahan. Me tarvitaan nähdä se, että Suomi saa muuttua sun luvatuksi maaksi. Me pyydetään, me janotaan nää sitä, mitä Suomi todella tarvitsee. Sä olet sinä, Jeesus. Herätä tämä maa. Jeesus. Koska ketään sun kaltaista, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Sä oot tän maan. Vielä näemme suurempaa, hänen armoansa julistakaa. Tän kaupunkiin ja tämän maan yhdessä vielä näemme suurempaa, hänen armoansa julistakaa. Tän kaupunkiin ja tämän maan. Kiitos.
Kaunista, kun katsoo näitä lippuja, mitkä liehuu tuolla sivussa. Ja siellä on eräs tosi kaunis lippu, jossa on samat värit kuin meidän ihanassa lipussa. Ja jotenkin mä tahtoisin, että otetaan tässä ylistyshetkessä tässä vielä, ennen kuin mennään palvontaan ja sen syvälle Jumalan läsnäoloon, niin siunataanko yhdessä Israelia? Come on, onks kukaan mukana? We want to bless your country. We want to bless Israel. Ja me oltiin tuossa, ennen kuin tultiin tänne ylistämään, niin oltiin ruokapöydässä ja näiden meidän Israelin vieraiden kanssa. Ja he kertoi, mä kysyin hirveästi kaikki kysymyksiä palestiinalaisista ja muista asioista. Ne on hirveän vaikeita asioita, en mennä niihin nyt, mutta mä tiedän, että se maa tarvitsee Jumalan. Vielä enemmän, että me rukoillaan sen puolesta, että siellä herää todellisia kristittyjä. Amen. Ja että se maa herää ja ennen kaikkea se, että Jumala siunaa niitä, jotka siunaa myös Israelia. Eikö ole totta? Me ollaan Israelin ystäviä. Yes. Kiitos Jeesus siitä kauniista maasta, Israelista. Kiitos Herra, tässä hetkessä me halutaan, niin kuin täällä heilutaan Israelin lippua, me halutaan tässä hetkessä siunata sitä kaunista maata, minkä sä oot antanut sun kansa. Sun valittu kansa. Kiitos Pyhänkin siitä, että sä herätät sen maan. Sä herätät sen maan Jeesuksen nimessä. Ja kiitos siitä huolenpidosta, minkä sä oot osoittanut heille. Kaikkien näiden vaikeiden aikojen läpi ja keskellä, Herra. Sä seisot tämän kansan rinnalla ja sä varjelet sun kädellä. Sä pidät huolta tästä kansasta. Me siunataan Israelia Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos siitä, että me ollaan saatu siunata tänään Suomea.
Suomen eri kaupunkeja, niin tänään me halutaan siunata Israelia vielä Jeesuksen nimessä. Kiitos Pyhänkin siitä, että sä tulet tekemään ihmeellisiä asioita Israelissa. Sä tulet tekemään läpimurtoa, semmoisia asioita siinä maassa, että Herra, me tullaan kuulemaan niistä vaan, ja vaikka media ei kirjoittaisi niistä kaikkia, koska he pelkää sitä, niin Herra, me ei pelätä. Me ei pelätä siunata Israelia. Me ei pelätä sitä, mitä sä tulet tekemään siellä, koska sä tulet olemaan niin, niin suurta ja valtavaa, Jeesus. Kiitos Pyhänkin. Kiitos Pyhänkin. Mä koen tosi vahvaa profetaalisen ilmapiirin tässä. There's a word for you. There's a word for you, for your country. I see the Father with his hand wide open like this. And then there's this white power, his glory outpouring from his hand. And it's ylitsevuotava. Mä kerron kaikille suomalaisille, mitä mä näen. Mä näen, Isän Jumalan käsi on näin ojossa Israelin yllä. Ja sieltä vuotaa Jumalan kirkkautta hänen kädeltään tämän maan ylle. Ja se ylitse vuotaa. Me halutaan julistaa sitä, että Jumala, sun kirkkaus saisi ylitse vuotaa tässä maassa, Israelissa, Jeesuksen nimessä. Kiitos Pyhänkin siitä, että kun sun kirkkaus... Kun sä tulee tämän maan ylle ja tämän kansan keskelle, Herra, kaikki näkee sen, että sä olet Jumala. Kiitos Jeesus. Ja mä näen myös auringon. Mä näen auringon, joka paistaa tämän maan yllä. Jumala ei ole jättänyt tätä maata minnekään pimeeseen varjoon, vaan hän pitää huolta siitä. Aurinko paistaa tämän maan yllä. Ja enkelijoukot, taivaalliset joukot, mitä Jumala on antanut tämän maan ylle, niin ne suojelee ja ne pitää huolta siitä, että Israel, I'm gonna say it in English, Israel will prosper. In the name of Jesus, Israel menestyy. Amen. Amen. Ja me tiedämme, että tullaan menestymään myös kansana, kansakuntana. Suomi tulee menestymään, kun me siunataan tätä maata. Halleluja. Kaikilla tavalla, hengellisesti, fyysisesti. Jeesus, kiitos Pyhänkin siitä, että sulla on niin paljon enemmän annettavaa vielä tälle maalle ja Israelille. Mutta myös, koska meillä on ollut Yhdysvalloista vieraita, niin me halutaan myös Yhdysvaltoja siunata Jeesuksen nimessä. Me siunataan, sana sanoo niin, että olkaa kuulijaisia teidän esivallalle. Me halutaan myös siunata sitä esivaltaa siinä maassa. Me halutaan pyytää, anna viisautta USA:n presidentille ja sen maan hallinnolle. Samoin niin kuin Israelille. Israelin kaikille johtajille, päämiehille. Kiitos, että kosketat heidän sydämiä. Ja se kirkkaus, minkä mä näin, se saa koskettaa heidän sydämiä. He saa koskettaa heidän koko elämäänsä. Niin, että heidän elämät muuttuu ja pystyy muuttamaan sen koko kansan kohtaloa Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja koko kansa sanoi aamen. Aamen. Eikö ole mahtavaa olla Israelin ystävä? Yes. Annetaanko vielä aplodit Jeesukselle? Että me aletaan menee palvontaa ylistykseen, sitten sen syvään ylistykseen ja Jumalan kohtaamiseen. Jeesus. En koskaan kieltää voi rakkauttasi sun, minut pelastit. En ole kohdannut suurempaa uhrausta kuin sinun ristisi. En koskaan kieltää voi rakkauttasi sun, minut pelastit. En ole kohdannut suurempaa uhrausta kuin
sinun ristisi, sinussa löysin kaiken mitä tarvitsen, rakkautes näytti, mitä sulle minua löytäisit. Keskelle pimeyttä kätesi ojensit ja minut pelastit. Sinussa löysin kaiken mitä tarvitsen, rakkautes näin. Sä oot tervetullut tänne. Sä oot niin tervetullut tähän paikkaan. Me aletaan palvoa sua, ylistää sua, mennä vaan syvemmälle sun läsnäolo sun tuntemassa tänään. Jeesus. Sinussa löysin kaiken mitä tarvitsen, rakkautes sulle merkitsen, sinussa löysin kaiken mitä tarvitsen, rakkautes näytin, mitä sulle merkitsen, kun minut pelastin. Thank you.
Kiitos siitä, että sä oot ylös noussut, jotta me saadaan kokea sun pyhä henki ohjaamassa meitä, puolustamassa meitä, lohduttamassa meitä. Tule täytä hengen.
tahtoo tuntea enemmän Jumalan läsnäoloa tänään. Tuu mukaan meidän ylistää ja vaikka tiedä kaikki sanoja, niin tuu vaan tähän, hyppää siihen Jumalan virtaan mukaan. Ja tunnetaan, että se virta menee täällä. Se on tässä, että se on täällä just ja nyt tänään. Enemmän sun läsnäoloa, Jeesus. Tahdomme kokea sinun hyvyytesi kirkkauden. Tahdomme tuntea enemmän läsnäoloas. Tahdomme kokea sinun hyvyytesi kirkkauden. Tahdomme tuntea enemmän läsnäoloas. Tahdomme kokea sinun hyvyytesi. Suurten ihmeiden, sinun verran.
se ei oo. Ei vertaistasi oo. Se suurin on, Herra, suurten ihmeiden. Sinun vertaista se ei oo. Ei vertaistasi oo. Se suurin on, Herra, suurten ihmeiden, sinun vertaistas ei ole, ei vertaistasi ole. Amen, se on jotain niin ihmeellistä, kun me lautaan, että sun nimeä, Jeesus, me korotetaan tässä paikassa. Se on jotain niin suurta, niin kaikkien vuosien jälkeen, niin still one of my favorite songs. Silti yksi mun lempparilauluista on vaan se, että nimeäsi Jeesus me korotetaan. Ja sä suurinoit, siinä on jotain, niin kuin hänen läsnäolo vaan niin kuin täyttää tämän paikan, kun me vaan lautaan sitä. Lautaan yhdessä vielä, että nimeäsi Jeesus. Nimeäsi Jeesus koroitamme. Kätemme nyt kohon. Nostamme käden. Sinua me palvomme, nimeäsi Jeesus, koroitamme. Kätemme nyt kohotamme, sinua me palvomme, nimeäsi Jeesus, koroitamme kädet. Koroitamme, me palvotaan sua tänään, kätemme nyt kohotamme. Sinua me palvomme, nimeäsi Jeesus, tuo suloinen nimi, koroitamme. Kätemme nyt kohotamme, sinua me palvomme. Se suurin on, Herra, suurten ihmeiden, sinun vertaista se ei ole. Ei vertaistasi ole, sä suurin oot, Herra, suurten ihmeiden, sinun vertaistasi ei ole. Ei vertaistasi ole, sä suurin oot. Tunnet sä Jumalan rauha, mikä vaan täyttää tässä hetkessä tämän salin? Tunnet sä sen? Sinun vertaistas ei ole. Se on Jumalan läsnäolo, joka vaan tulee. Ei vertaistasi ole. Sä suurin on, Herra, suurten ihmeiden. Sinun vertaistas ei ole. Ei vertaistasi ole. Mikään tässä maailmassa ei. Mikä ei voi verrata siihen, miten hyvä sä oot ja miten ihana sä oot. Ei mikään, ei kukaan muu. Me ollaan maistettu sun hyvyyttä, me ollaan maistettu sun rakkautta. Kaikki sä oot niin tervetullut tähän paikkaan. Ja me palvotaan sua, kun me lautaan, että me korotaan sun nimeä, Jeesus. Me palvotaan sun nimeä. Me muistetaan kaikki ne hyvät teot, hyvät asiat, mitä sä oot tehnyt meidän elämässä. Me kiitetään siitä. Ja pyydetään vielä, että tuu lisää. Anna meille lisää semmoista, kiitos aiheita. Mutta Herra, me ollaan tässä sun kasvojen eessä täysin pyyteettömästi ja vilpittömästi ja nöyrästi. Me vaan tahdotaan sua lisää. Nimeäsi Jeesus, koroita. Voidaanko laulaa kaikki yhdessä? Kansa vaan palvoa häntä. Kohotamme sinua palvomme. Nimeäsi Jeesus. Lataa yhdessä vaan. Kohotamme. Kätemme nyt kohotamme sinua palvomme.
Kuinka moni tuntee se, kun Jumalan läsnäolo vaan lepää tässä paikassa. Amen. Musta tuntuu siltä, että me ollaan valmiita. We are ready for the message. Amen.